Terve täältä TSV-komin Astraaliradiosta. Minä olen Markku. Laitan kohta pyörimään kuunnelman nimeltään Let's Baby. Se kertoo Sacha Bananista ja kirjastosta ja ehkä jostain muustakin. En minä sitä ole kuunnellut. Elvis vaan käski tulla juontamaan tämä lähetys. Niin siksi minä nyt olen täällä. No, eiköhän laiteta jo se ohjelma pyörimään. Toivottavasti pidätte siitä. Jos ette, niin laittakaa banaania korviin. Onkos teillä täällä kirjastossa sellaista sössöbanaania? Minä haluaisin lainata sellaisen. Se kuulemma auttaa kolotukseen, kun sen laittaa korvaan. Niin että onkos teillä sellaista sössöbanaania? Ei meillä ole mitään semmoista. Mistäs te olette tuollaisia höpöjä kuullut? Ei sössöbanaania ole olemassa muuta kuin saduissa. Meillä olisi siitä kyllä hyvä kirja varastossa, rakastetuimmat sössöbanaanitarinat. Voin hakea sen teille, jos haluatte. Mutta mitä? Minäpä menen varmuuden vuoksi hakemaan sen kirjan, jospa tuo sekava muori siinä aikana rauhoittuisi. Mölisee ja pyörii tuolissa kuin hurrikaani. En minä ole noin kovaa breakdancea ennen nähnyt. Sössöbanaani. Kaikkea sitä. No niin, mikäs täällä on tilanne? Voi paska. Pitäiskö soittaa ambulanssi? Päivä herra virkailija, mitäs se meidän muori tällä sekoilee? Ei kai se ole taas kysellyt sitä banaania. Ihan hupsuksi on mennyt sen jälkeen, kun alkoi lukemaan TSV-komin twiittejä. Hohvoija, missäs minä oikein olen? Ketäs te herrat olette? Ei teillä ole banaania korvissa. Ei kuulkaatten kakarat elämässä pärjää ilman sössöbanaania. Minä lähden nyt kyllä Twitteriin. Siinä oli tämänkertainen kuunnelma. Olihan tuo aivan sössö. Nyt lähden tästä kyllä pelaamaan Elviksen kanssa Nintendoa. Hyvää yötä ja muistakaa laittaa parsan enää kun menette nukkumaan. Let's Baby.